Miehen pitää olla kova ja pehmeä samalla kertaa. Pitkämielinen kuuntelija ja naisen kyselemättä kaatava uros. Hellä perheenisä ja hulttio rakastaja. Haluaisin kuuluttaa vielä, että Matti oli saanut pillua melko hyvän näköiseltä blondilta. Kauheeta helmipatuukka, missä on jokaista näppylää, nyppylää, killityitä, tungettaa akaa perseeseen. Ja siitä se meidän ystävyys on niinku rakennut. Matti was the only player in our team who hurt himself and he hurt his little finger. That's not very manly rugby injury. Oh dear, oh dear, oh dear. This is hopeless. Oh, Christ alive. Why the hell am I having to do this every bloody Saturday? If we're going to be successful as a team, we need to do things a bit differently. Hei, ootteko rugbyn pelaamista miettinyt koskaan? Onko rugbyn pelaamista koskaan miettinyt? Have you played rugby before? Yes. It's actually working. Bloody hell. Siitä ajasta, mitä me ollaan tunnettu, niin vaimo on ollut yhtä kauan aikaa raskaana kuin ei raskaana. Emäntä lähtisi viikon päästä 3 kuukaudeksi Pieksämäelle. Koljusen Mikon kanssa, pelikaverin kanssa juteltiin netissä eilen, niin lähdetään vieraita naisia katsomaan. I'm going to be missing out a lot because my wife changed her job now. She's doing some evening and night shifts. So it's a lot of changes in everyday life. I've never come away with a victory. Today, I want to make it different. Onko lasidemassa? Mua rupesi ainakin itkettää, kun puhuttiin tällaista. Kato. Se haluaisit vaan katsoa mun silmiä. Minä rakastan sinua. Käypä siitä se munkin emäntä. Siinä kaikki. Jos mä oon helposti irti.